Meillä oli ajatus tässä vähän, että olisi ollut aikaa keskustella ja Anunkin kanssa vetää vähän yhteen. Mä olen puhunut tässä pulputtanut aina välillä koko ajan, että mulla ei ole mitään suurta tarvetta, mutta haluatko Anu sanoa jotain tähän, mitä on herännyt sulla mieleen? No oikeastaan siis on paljonkin herännyt kaikkea mieleen, ihanaa ollut kuunnella tätä kaikkea viisautta tästä päivästä, mutta oikeastaan sanon nyt vaan yhden asian sen takia niin kuin tämän ajan puutteen vuoksi, että muistakaa myös, täällä ei ole tänään puhuttu sen enempää muuta kuin Tiina mainitsi nopeasti tämän Paloma-hankkeen yhdessä kohdassa, mutta meillä siitä valmistuu tämä tämmöinen toimintamalli vielä nyt tämän vuoden puolella ja sitten varmaan vuodenvaihteen toisella puolella se on sitten, tulee olemaan saatavilla, eli siinä on kauhean monella tavalla myös tähän psyykkiseen hyvinvointiin niin kuin ennaltaehkäisevässä sekä tunnistavassa että korjaavassa mielessä otetaan kantaa ja annetaan siellä kans jotakin vinkkauksia, niin siitä halusin vielä kaikille mainita, mutta siis lämmin kiitos vaan mun puolesta kaikesta ja kaikille. Kiitos. Kiitos ja minun puolesta myöskin kaikille esiintyjille ja myöskin yleisölle. Ja harmi, että meillä ei ole aikaa nyt sitten keskusteluun, mutta tässä, tämä, niin kuin alussa sanoinkin, niin tämä oli vähän tämmöinen buffet-pöytä, niin varmaan sellaiset asiat, mitkä teitä kiinnosti ja haluatte syventyä, niin varmaankin voitte ottaa esiintyjiin yhteyttä tai googlata näistä asioista ja sillä tavalla löytää lisää tietoja. Niin kuin Anu sanoi, niin THL-sivuilta löytyy Paloma-hankkeesta erityisesti ja se teidän monet verkosto. Siellä on hieno sivusto, missä on kaikenlaista, myöskin kotouttaminen.fi-sivusto. Ja sitten nämä tallenteet tulee, tämän päivän kaikki tallenteet tulee sekä THL-sivuille että kotouttaminen.fi-sivustolle ihan muutaman päivän viiveellä. Tai hyvinkin pian. Ja sitten sinne kotouttaminen.fi-sivustolle tulee myöskin Kotona Suomessa-hankkeessa tehty tämmöinen kooste erilaisista materiaaleista. Siellä on tieteellisiä artikkeleita, erilaisia videoita, käsikirjalinkkejä ja tämän tyyppistä. Tähän aihepiiriin liittyen, niin jos enemmän kiinnostaa syventyä, niin katsokaa myöskin sinne. Sitten Sinikka muistutti vielä, että jättäkää nämä nimikyltit sinne ylös. Siellä on semmoinen lokero, oliko se niin? Tai aulaan, joo. Aulaan jätätte. Ja ollaan yhteydessä. Ollaan semmoisia pieniä agentteja, niin kuin Anu sanoi alussa, niin viedään näitä asioita sinne meidän omiin organisaatioihin ja toimitaan tämän asian puolesta, että tämä yhteiskunta ja se paikallinen yhteisö etenkin niin kuin olisi semmoinen mahdollisimman vastaanottava ja tukisi niitä semmoisia hyviä positiivisia asioita, jotka sitten vaikuttaa siihen mielen hyvinvointiin. Hyvää jatkoa teille kaikille. Kiitos.